Tervetuloa Hiuspysäkille. Hiuspysäkki on ammattiopisto Lappian opiskelijoiden työskentelypaikka. Täällä myydään hiusalan palveluita, pesu- ja hoitotuotteita sekä muotoilutuotteita. Pysäkillä käy ihan vauvasta vaariin, naisia ja miehiä, ammattiin tutustujia sekä erilaisia ryhmiä. Hyvä sijainti, hyvät palvelut, kiireettömyys ja edullisuus. Tämä on hyvä paikka aloittaa työelämään tutustuminen. Täällä on kiva tehdä erilaisia töitä. Täällä annetaan tarvittavaa ohjausta sekä asiakkaat on mukavia.